I'm a Barbie girl in the Barbie world. Vittu, mitä sinä saat? Palaa, niin se ei huomaa. Älä vedä ohista, hyvä. Hösh! Mä katsoin, että se hyppäsi, juoksi vaan läpi tälleen näin. Juoksat läpi. Hienoa, Annika. Ei mun mentävä tää. Saa. Mä menen tuolle toiselle puolelle kohta. Voi vittu. Mä menen tälle. Ja nyt te toimii pohkeet. Pohkeet. Oh shit! Ei tää mene. Olis se mennyt? Se menee kyllä, jos sä laitat sen Annika menemään. Samalla tavalla kuin se astesellakin korkeudella laitat. Joo, kiva, hei. Ja liikku. Et tule. Miten se tekee? Tälle liuku eteenpäin, tälle jalat suorana.